Mitä tänään syötäisiin? Tarjoamme ohjelmat, reseptit ja ostoslistat myös osoitteissa m.pirkka.fi ja pirkka.fi. Uuni on valmiiksi tuolla jo päällä. Me tehdään tänään makkaragratiini, aika tämmöistä klassikkomakkarasta. Mutta ensin tehdään se gratiinikastike, eli rasvaa tonne kattilan pohjalle. Ja aika reilusti nyt, koska me tehdään suurus siitä. Laitetaan sen jälkeen jauhot. Ja tää on aika tärkeä muistaa, kun tehdään näitä suuruksia, että aina saman verran tulee jauhoja ja sitten rasvaa. Niin silloin sitten tulee hyvä tasainen kerros. Jos on rasvaa vähän liikaa, niin se helpolla kelluu sitten tossa kastikkeen pinnassa, mutta oikea määrä, niin se toimii tosi hyvin. Noin, nyt me nähdään, että se hyvin sitoutuu tuohon jauhoon tai rasva. Ja nyt koska ei lähdetä ruskistamaan yhtään, niin lähdetään lisäämään heti vaan mukaan sitten maitoa pienissä erissä. Jos haluatte vielä nopeuttaa, niin voi olla kuuma maito, mutta ihan kylmällä maidolla menee. Ja alussa olette huolellinen ja sekoitatte näin, niin ei tule mitään paakkuja. Noin, kastike alkaa olla valmis. Muistakaa, vehnäjauho pitää keittää se 10 minuuttia, jotta se on niin kuin kypsän makuista. Ja samalla kun se kypsyy se jauho, se alkaa tulla kiiltoa. Nähdään, tässä on ihan hyvä kiilto. Ja aina kun teette näitä maitokastikkeita, niin pitäkää aina tämmöinen nuolia tässä vieressä. Silloin tällöin aina laskette tuon reunan tuonne alas. Ja silloin myöskin ei tule tänne mitään kuivunutta osaa ja tuote pysyy kauniina pehmeänä. Nyt me lisätään joukkoon sitten kananmunia ja vähän basilikaa ja muita herkkuja. Nyt sitten kastike on valmis, tämän jälkeen sipulit ja makkarat nopeasti pyöritään tuossa pannulla. Tai voitte tehdä sen uunissakin, mutta se tulee tuossa pannulla vähän ehkä enempi makua. Niin leikataan makkarasta viipaleet, tietysti ensin poistetaan tämä kuori tästä. Ja sen jälkeen viipaleeksi kaikki tuonne sekaisin. Sen jälkeen sipulit, makkarat uuden pohjalle, gratiinikastike päälle ja sitten uuniin. Huumaava suomalaisen makkaratuoksu täytti tämän keittiön. Nyt me lisätään ne tänne ruokaan. Mä voidellut kevyesti sen. Noin, hyvä paistettu sipuli ja makkara. Tän suomalaisen ruoka enää ei voi tulla. Sitten lisätään meidän kuortuskastike. Sen verran kannattaa painella, että nuo makkarat menee tonne aika tasaisesti, ettei tähän kärkeen jää semmosia korkeita kohtia. Noin. Ja sitten vaan uuniin kuortumaan. Laitetaan tomaattiviipalet vielä tuohon pinnalle ja sitten herneen versoa. Tässä tulee tuonne mukava. Vaikka ollaan näin lähellä joulua enää kuukausaikaa, niin tänne keväinen hernearomikin sopii mukavasti tällaiseen talviaikaan. Huomenna jatketaan taas uusien herkkujen parissa. Nähdään, moi moi! Tarjoamme reseptit ja ostoslistat milloin ja missä vain.